Niin onko nyt vuorossa siis reseptien etsiminen? Oh. Eli mikäs resepti nyt on haussa? Siitä on niin kauan, kun mä oon sitä tehnyt, niin 4 sivulta löytyy. Eli mikäs kirja nyt on käytössä? Kotiruoka. No, Uusinta painos. No se on aika uusi. Mutta siis se alkuperäinenhän on jostain ajalta Ei, mikä nyt ikiaikana mä olen saanut sen äidiltäni joskus jossain vaiheessa, kun muutin kotoa pois. Mutta siis tämä on modernisoitu moneen kertaan. Tässähän on joo, ja tässä on paljon mikroja ja kaikkea muuta ohjetta, että tämähän on silleen hirveän hyvä. Mutta eikö sieltä löydy ne kaikki ruoat, mitä meillä laitetaan? No joo, mutta on mulla sitten näitä leivonnaisia. Niin, että niitä on tullut. Siellä on hirveän hyviä ja selkeät ohjeet. Mä oon tykännyt kyllä niistä. 404. Niin. Hukkujen sivuvälillä pitäisi hyköttää niin kamala. No niin. Eli 50-vuotispäivien leivonta jatkuu.